rauhallinen, tyyni ilta Vantaan Hakunilassa. Kuten kuulette, jos Kennedy jättää tämän ruman äänensä käyttämättä, niin kuulette lintujen, nuorten lintujen livertelyä, sirkuttelua, energistä toimintaa. Näin tämä luonnonlaki menee urheilussa nimenomaan. Katson parasta aikaa, en siis tietenkään tällä hetkellä, minähän katson sinua, tai tietenkin itseäni ensin, aina. Siellä Saksan Gerberi, 34-vuotias tyttö, häviää suht koht helposti Kauffille, USA:n parikymppiselle tennistaiturille. Ikä on tässä valitettavasti Kauffin puolella, 20:n puolella. Urheilussa näin on. Tuossa äsken kun tulin alas tänne, mietin, siinähän se ainoastaan on tämä nuoruuden voitto vanhemmista. Missään muussa, ei missään tule ainakaan mieleeni heti 20 ole 3/4 parempi, sanotaanko näin. Tätä mieltä on Suomen Kennedy. Nuoruus jyllää vain urheilussa, ei muualla. Tämäkin on, jos ei Kennedyn laki, luonnonlaki. Vanhetessaan viisastuu kaikki muut, paitsi Suomen Kennedy.